Työtapaturma maksaa yritykselle keskimäärin 6 031 euroa. Tutkimusten mukaan suurin osa yrityksistä on tunnistanut turvallisuuden ja tuottavuuden välisen yhteyden. Miten yrityksessänne hallitaan riskejä? Ritan avulla hallitset yrityksesi työtehtäviin, koneisiin, tuotteisiin ja kemikaaleihin liittyviä riskejä. Yhdellä ohjelmistolla. Rita tarjoaa helppokäyttöisen työkalun riskiarviointien suunnitteluun, toteutukseen ja seurantaan. Voit myös kirjata kaikki turvallisuushuomiot muistiin. Ritalla kerätyt tiedot ovat organisaatiosi avainhenkilöiden saatavilla helposti ja nopeasti web-pohjaisen ohjelmistomme ansiosta. Kirjaudut, hallitset ja analysoit tarvitsemasi datan suoraan internet-selaimella. Työturvallisuus ensin. Rita, yrityksesi suojaverkko.